Tervetuloa Inderespodin pariin. Tänään meillä aiheena on eräs toimiala, joka harvemmin on parrasvaloissa, eli elektroniikan sopimusvalmistajat. Vieraana on Joonas Korkiakoski ja minä olen Antti Viljakainen. Joonas, millainen on yleisin kommentti tai palaute, jonka saat sijoittajilta sopimusvalmistajasta sijoituskohteena? Kyllä se yleisin oletus tai palaute, mitä minä olen saanut, niin on yleensä se, että sopimusvalmistaja on aina asiakkaan pompoteltavissa ja ne sanoo, että hyppää ja sopimusvalmistaja sanoo, että kuinka korkealle. Ja siellä toinen oikeastaan tähän hyvinkin linkittyvä oletus on se, että kun sopimusvalmistajien ajatellaan olevan täysin niin kuin asiakkaan lieskassa ja ei ole niin kuin mitään omaa sanavaltaa siihen asiakassuhteeseen. Ja tämä on se hyvinkin tyypillisin tavallaan palautekierros, mitä minä olen saanut. No vastaa yhdellä sanalla, että pitääkö tämä sun mielestä paikkansa? No, minun mielestä tämä ei pidä paikkaansa ja varmaan nyt ruvetaan tätä myyttiä niin kuin pala palalta murtamaan, niin minä voisinkin vastapallolla laittaa sinulle kysymyksen, että mitä sopimusvalmistajat sitten itse asiassa oikeasti tekee? Joo, puhutaan nyt tässä tosiaan elektroniikan sopimusvalmistajista, että sopimusvalmistajahan voi olla monella alalla, aina konepajabisneksestä autoteollisuuteen, mutta nyt puhutaan niin sanotusta EMS-taloista. Eli käytännössä elektroniikan sopimusvalmistajahan valmistaa asiakkaan tuotteen tai osan tuotteesta, jota asiakas ei välttämättä itse halua valmistaa. No minkä takia asiakas ei halua itse valmistaa? Niin on tietysti se, että käyttämällä sopimusvalmistajaa ei tarvitse itse sitoa pääomaa tehtaisiin, koska se valmistustoiminta ei välttämättä ole sitä asiakkaan omaa ydinbisnestä, eikä sitä, se osa-alue siinä tuotteessa, missä luodaan eniten lisäarvoa. Onko vielä mitä muita sun mielestä, mitä sopimusvalmistaja tekee? No tuossa tuli varmastikin ne pääosat ja ehkä niin kuin miten itse tiivistäisin sen, niin sopimusvalmistaja saa asiakkaalta sen niin kuin tuotteen reseptin ja toimii vähän niin kuin kokkina sitten sille lopputuotteelle, niin kuin sanoitkin. Ja siinä voi olla että tehdään vain yhtä osaa siitä tai sitten tehdään koko tuotetta. Ja se, mihin se koko sopimusvalmistajan arvoluppaus perustuu, niin on oikeastaan se, että mitä suurempi osa sen tuotteen valmistusprosessista ja sen tuotteen arvoketjusta on sen valmistuskumppanin harteilla, niin sitä enemmän myös se asiakas saa sitä arvoa. Niin se on se ehkä se kupletin juoni minun mielestä. Joo. Ja viittasitkin hyvin jo niihin, että miksi asiakas sitten sopimusvalmistajalta ostaa palveluita, ja siihen ehkä vielä voisi lisätä sen, että sehän on myös sitten niin kuin kulupuolelle tuo ihan konkreettista joustoa siinä, että sinulla on siellä niin kuin lisäresursseja ja sitä tavallaan oman kapasiteetin ulkopuolella olevaa kapasiteettia siihen valmistustoimintaan. Juurikin näin, toi kulupuolen jousto on tärkeä komponentti myöskin tässä päätöksenteossa, että miksi sopimusvalmistajia käytetään. Millainen on sopimusvalmistajien tilaustoimitusketju? Joo, se kova tilauskanta, eli niin sanottu varma tilausputki on aika lyhyt. Tyypillisesti puhutaan semmoisesta kvartaalin mittaisesta pätkästä, ja se tulee se juurisyy sille lyhyelle nimenomaan siitä, että asiakas haluaa käyttää sitä niin kuin semmoisena puskurina niille omien toimintaympäristöjen ja kysyntöjen vaihtelulle. Mutta sitten taas jos miettii niin kuin sitä asiakkaan liiketoimintaa, niin sehän on tyypillisesti aika ennustettavaa. Siellä tuotteilla on aika pitkiä elinkaaria, ja siellä ei niin kuin tapahdu yön yli, kuukauden yli tai vuodenkaan yli mitään yllättävää, ja että asiakas yllätettäisiin niin sanotusti housut kintuissa, niin se todellinen näkyvyys ja ennustettavuus sitten siinä sopimusvalmistajan liiketoiminnassa on kuitenkin kohtuullisen hyvä. Mutta sitten taas, koska sitä kovaa tilauskantaa on kuitenkin vain sen kvartaalin verran, niin se tuo tiettyjä haasteita sinne käyttöpääoman puolelle ja materiaalihankintojen puolelle, koska ne joudutaan kuitenkin suhteuttamaan siihen varmaan tuotantoputkeen ja siihen kuormaan, mitä ollaan tekemässä. Ja joskus näiden komponenttien hinnat saattaa heilua kovastikin, mikä taas aiheuttaa entisestään painetta sinne kassavirran ja käyttöpääoman puolelle.
Joo, tuossa oli tiivistettynä hyvinkin, että miten toi tilausputki toimii. Tosiaan se, että vaikka niin kuin pelataan aika lyhyellä tilauskannalla, niin ennustettavuushan on ollut niin kuin varsinkin vuositasolla suhteellisen hyvä, että Helsingin pörssin sopimusvalmistajalta ei tässä viime vuosina niin kuin ole varsinkaan niin kuin negatiivisia tulosvaroituksia tullut merkittävissä määrin, mikä kertoo siitä, että se ennusteprosessi toimii suhteellisen hyvin. Sitten ehkä tuosta sopimuslogiikasta vielä voisi sen verran sanoa, että taustallahan on tietysti asiakkaiden kanssa niin kuin runkosopimuksia, missä on määritelty jossain määrin suunniteltuja volyymeja, ehkä hintoja, hinnanmuodostusmekanismeja, tämän tyyppisiä juttuja, mitkä antaa sitten jossain määrin näkyvyyttä siihen sopimusvalmistajan työkuormaan. Kyllä, nimenomaan näin, ja viittasitkin jo tuohon, että ei ole negatiivisia tulosvaroituksia saatu, mutta sitten ollaan kuitenkin positiivisia tulosvaroituksia saatu jonkun verran, niin siitähän voi ehkä jonkinlaisen aasinsilla laittaa siihen, että ne asiakkaiden alkuvuodesta antamat ennusteet on joko varovaisia tai sitten yhtiöt itse ohjeistaa varovaisesti, mutta joka tapauksessa niin se summa summarum on se, että se ennustettavuus on niin kuin kuitenkin kohtuullisen hyvä tuossa bisneksessä. Joo, sijoittajien kannalta on tietysti tärkeää pysyä tuolla paremmalla puolella, että yllätykset on mieluummin positiivisia. Kyllä. Mutta millaisia nämä sopimusvalmistajien asiakkaat sitten on? No joo, siinähän on, pystyy oikeastaan hyvinkin selkeän kahtiajaon tekemään sen suhteen, että onko se asiakas itse asemoitunut kuluttajan elektroniikan puolelle vai sitten teollisuuselektroniikan puolelle. Mä voisin lyhyesti käydä alakuun tuota kuluttajaelektroniikkaa, niin saa teikäläinen sitten käydä teollisuuselektroniikkaa tarkemmin. Kuluttajaelektroniikassa ne tuotteiden se teknologinen vaativuustaso on tyypillisesti aika matala, mutta sitten taas ne tuotantosarjat, mitä siellä tehdään, niin on tosi korkeita. Eli puhutaan low mix, high volume tuotannosta niin sanotusti ammattitermeen. Ja ne tuotteiden elinkaaret on lyhyitä. Voidaan puhua jopa kuukausista tiettyjen sovellusten tapauksessa. Ja toisaalta sitten se kysyntä on ehkä vähän vähemmän syklisempää. Mietitään esimerkiksi jotain leivänpaahinta, niin kyllähän niitä ostetaan aika tasaisesti, oli maailmantalouden tilanne mikä tahansa. Ja no joo, tästä päästäänkin sitten siihen, että mikä on se teollisuuselektroniikan laita siellä. Joo, tosiaan kuluttajaelektroniikan tyypillisiä suuren volyymin tuotteita on tietysti puhelimet ja tietokoneet ja kaiken näköiset kodin koneet. Mutta tosiaan teollisuuselektroniikassa niin se tilanne on osittain toisenlainen. Totta kai on paljon niin kun, tai suuria teollisuuspuolen segmenttejä, joissa logiikka on jokseenkin samanlainen kuin tuolla kuluttajapuolella, eli käytännössä autoteollisuus, telekommunikaatiosektori, jossa volyymit on isoja ja miksi ehkä sitten vaihtelee vähän vähemmän, ei nyt ihan niin nopealla tahdilla kuin kuluttajapuolella, mutta kuitenkin jossain määrin enemmän kuin tässä teollisuuselektroniikan niche-bisneksessä, missä voi olla esimerkiksi komponentteja tuonne konepajojen tai teknologiayhtiöiden tuotteisiin, mikä on niin kuin täysin päinvastaista bisnestä verrattuna siihen kuluttajaelektroniikkaan, eli high mix, low volume. Tuotesarjat vaihtuu tosi paljon ja koostuu lyhyistä putkista. Tuotteiden elinkaaret on myöskin huomattavan paljon pidempiä, eli tuommoinen joku teollisuustuote, kun se suunnitellaan, niin sitä jokseenkin saman speksin tuotetta voidaan käyttää pisimmillään jopa parisenkymmentä vuotta. Ja tietysti kun nämä asiakassegmentit on niin erilaisia, niin näissä tai vaativuustaso, että millainen sopimusvalmistajan pitää olla, jotta se olisi asiakkaalle hyvä kumppani, niin on tietenkin tosi erilainen. Että kuluttajaelektroniikan puolella niin on oltava älyttömän tehokas ja teollisuuselektroniikassa ehkä joustavuus sitten korostuu enemmän. Teollisuuspuoli sitten tietysti niin lähtökohtaisesti on jossain määrin investointivetoinen, eli käytännössä syklisempi kuin tuo kuluttaja
puoli, mutta sielläkin on tosi paljon niin kuin segmenttejä, jotka kulkee niin kuin jossain määrin eri syklissä, ja yhtiöillä on yleensä tietysti portfolio erilaisilta teollisuuden toimialoilta, joten ei voi sanoa, että myöskään se teollisuuspuoli kulkee suoraan niin kuin maailmantalouden ohjausnuorassa. Kyllä, nimenomaan näin, ja vielä voisi ehkä sen lisätä, että ne asiakkaiden luonteet on aika erilaisia noiden kahden kategorian välillä, eli siellä kuluttajaelektroniikassa ne loppuasiakkaat on aika koko luokaltaan suuria ja kypsässä kehitysvaiheessa olevia, koska se siinä liiketoiminnassa pärjääminen vaatii sen ison koon, ja sitten taas teollisuuselektroniikan puolella on se koko kirjo asiakkaiden välissä on paljon, paljon laajempi, siellä voi olla pieniä toimijoita ja sitten taas tosi suuria ja keskisuuria, niin sekin taas sitten tarkoittaa vähän erilaisia liiketoimintamahdollisuuksia sinne teollisuuselektroniikan puolelle keskittyneelle sopimusvalmistajille. Juurikin näin, ja maantieteellisestikin jossain määrin eri alueella sitten näistä syistä johtuen operoidaan. Millainen on sopimusvalmistajan kulurakenne sitten? Se on tyypillisesti hyvin kevyt. Suurin osa kustannuksista on muuttuvia materiaali- ja komponenttihankintoja. Karkeasti voi sanoa, että semmoinen noin 70%, riippuen tietysti toimijan muusta kulumassasta, mutta se on työlukuna semmoinen järkevä. Seuraavaksi suurin kuluerä on sitten henkilöstö. Vaikka noilla sopimusvalmistajilla siihen tuotantolinjaan liittyy jonkun verran automaatiota, se vaatii kuitenkin se koko prosessi verrattain paljon myös ihan niitä hanskapareja sinne. Siellä on juotettavaa hommaa, siellä on sitä kokoonpantavaa hommaa ja sitten ihan paketointihommaa. Ja ne on tyypillisesti ollut vähän taas siitä tuotannon sijainnista ja sitten henkilöstön palkkatasosta riippuen olleet siellä 10-20% tienoilla kokonaiskustannuksista. Ja nämä tyypillisesti joustaa kohtuullisen hyvin. Monet toimijat käyttää oman työvoiman lisäksi myös aika paljon vuokratyövoimaa ja osittain se juontaa juurensa justiinsa sieltä lyhyen kovan tilauskannan kautta ja halutaan pitää semmoinen joustavuus ja tehokkuus tavallaan niin kuin sen toiminnan DNAssa. Sitten jää vielä muut liiketoiminnan muut kulut, pääosin kiinteitä, suurin piirtein 5-10% liikevaihdosta, kokonaiskustannuksista yhteensä. Ja niin kuin jo alussa sanoin, niin kulurakenne on joustava pääosin. Se on tietysti hyvä asia, mutta sitten taas jos miettii kasvun skaalautuvuutta, niin se sitä pikkusen rajoittaa, koska siellä ei ole valtavasti sitä kiinteä ja skaalattavaa kulumassaa. Ja tässä voisi ehkä ajatella jopa niin, että se liikevaihdon kasvun skaalautuminen tavallaan siirtyy arvoketjussa eteenpäin, eli sen suurimman hyödyn siitä kasvavasta liikevaihdosta saa se laitevalmistaja itse, jos miettii puhtaasti niin kuin asiakaskohtaista kasvua. Ja tämän kulurakenteesta sitten päästään aika sutjakkaasti liikevoittomarginaaliin, niin minkälaista marginaalia sopimusvalmistajat on tyypillisesti tehnyt? Joo, tosiaan se niin kuin kannattavuuden raja löytyy selvästi sopimusvalmistajilla sieltä tietystä marginaalitasosta. Pienemmät ja keskisuuret pelurit, jotka on lähinnä keskittynyt tuohon teollisuuselektroniikkapuoleen ja ylipäätänsä tähän high mix, low volume tuotantoon, niin ne on viime vuosina yltänyt esimerkiksi Pohjoismaissa tuonne 5-8% liikevoittomarginaaleihin. Ja tietysti globaaleilla kuluttaja-elektroniikkajäteillä niin liikevoittoprosentti on tietysti tätä alempi, koska ne isot ja vaativat asiakkaat pystyy neuvottelemaan sopimukset sillä tavalla, että se kateprosentti, mikä sopimusvalmistajalle jää, niin on ohuempi. Eli globaaleilla jäteillä niin puhutaan jopa tuommoista 2-4% liikevoittomarginaalista. Et ei sille tosiaan sopimusvalmistajalle hirveän iso sivua niin kuin marginaalimielessä siitä luodusta lisäarvosta jää, mikä tietysti johtuu sekä siitä, että kilpailu toimialalla on kireää ja myöskin toisaalta, että se niin kuin koko arvon lisästä suuri osa niin muodostuu muissa vaiheissa sitä
tuotteen kehittämistä kuin siinä itse valmistustoiminnassa. Mutta liikevoittomarginaalin vastapari sijoittajien näkökulmasta on aina se, että paljonko toimintaan sitoutuu pääomaan. Mitä sanoisit sopimusvalmistajien liiketoiminnan pääomaan intensiteetistä? Sen voi tiivistää aika matalaksi, varsinkin kiintien pääoman kannalta. Sopimusvalmistajien tuotantolinjat on aika standardoituja. Niillä samoilla linjoilla pystytään tekemään monen asiakkaan tuotteita, pystytään tekemään monen erilaisia tuotteita, ja nämä linjat ei itsessään ole kovin kalliita. Ja niitä pystytään myös tai uusi linja pystytään lisäämään lattia- ja seinätilan mahdollistaessa niin hyvinkin nopealla aikataululla. Ja tyypillisesti tätä kiintiä pääomaa on sopimusvalmistajan tasseeseen sitoutunut semmoinen, tai liikevaihto on sitoutunut semmoinen 10% suurin piirtein, mitä ei voi pitää ollenkaan korkeana tasona valmistavan teollisuuden kontekstissa. Käyttöpääomaa sitten taas tästä toiminnan logiikasta johtuen sitoutuu kohtuullisen paljon, ei ehkä kohtuullisen paljon, mutta kohtuullisesti, varsinkin sinne varaston puolelle, koska joudutaan varautumaan ja joudutaan ottamaan sitä komponenttia vähän etupainotteisesti sisään. Se käyttöpääoma prosenttisuhteessa liikevaihtoon on ollut siellä 20 korvilla tyypillisesti. Tietysti taas riippuen omasta asemoitumisesta, omasta asiakassuhteesta ja niiden neuvotteluvoimista, niin se voi olla vähän korkeampi, se voi olla vähän matalampi, mutta suurin piirtein noilla tasoilla ollaan oltu. Ja itse asiassa käyttöpääomapuolta, niin sitä voi niin kuin tietyllä tapaa pitää jopa kilpailukykyä vahvistavana tekijänä, jos sinulla on vahva tase itsellä, niin nämä pystyt tavallaan asiakkaalle tuomaan vielä lisää joustoa myös sitten siltäkin puolelta, ja se voi omalta osaltaan auttaa asiakaskohtaisten markkinaosuuksienkin voittamisessa. Mutta kokonaisuudessaan tuo pääoman sitoutuminen on tosiaan aika matalaa, ja tasseen kiertonopeus on parhaimmilla yhtiöillä selvästi yli 2 kertaa liikevaihto, ja mikä taas sitten tarkoittaa sitä, että sijoitetun pääoman tuotot on tällä toimialalla niin niillä hyvillä yhtiöillä niin oikeinkin hyvin. Joo, tosiaan niin kuin esimerkiksi nämä pohjoismaiset sopimusvalmistajat, joita me Helsingin pörssissä 2 Scanfil ja Incapia seurataan, niin tietysti niiden pohjoismaisia verrokkeja paljon katsotaan, niin ne on yltänyt viime vuosina tuonne 15% paremmallekin puolelle sijoitetulle pääomalle saadulla tuotolla mitattuna. Tähän ylittää pörssin keskiarvon aika reippaasti. Katoin tuolta meidän tietokannasta, että 2019 ja 20 meidän seurannassa olevien pörssiyhtiöiden mediaani ja keskimääräinen sijoitetun pääoman tuotto oli ollut tuommoista 8-9%. Siellä on tietysti kertaerät sisässä, mutta vertailukelpoisestikin niin sopimusvalmistajat on yltänyt ihan niin kuin hyvinkin kilpailukykyiseen tuottoon suhteessa Helsingin pörssiin. Noi globaalit jätit, niin niillä se marginaali on ohuempi, toisaalta tase kiertää pikkusen nopeammin, niin on pikkusen alemmas jäänyt, eli tuommoinen 10% tienoille, 10 ja 15 väliin on ehkä noin suurimmatkin tässä pystynyt yltämään. Et ihan tervettä tuottoa sijoitetulle pääomalle, ja tämä on tietysti sijoittajien kannalta erittäin hyvä asia ja on ehdottomasti se toinen parametri, mitä kannattaa tuon kannattavuuden osalta katsoa, että miten hyvin se pääoma tuottaa. Kyllä, ehdottomasti siitä tulee aika mukava omistaja-arvoa luova väline, kun pystyy investoimaan tuommoisella tuotto-odotuksella kasvamaan markkinaa. Ja siitä päästäänkin sitten luontevasti tuohon markkinaan ja toimialan rakenteeseen. Minkälaista markkinasta oikein puhutaan ja miten se kasvaa ja mikä sitä kasvua ajaa? No, elektroniikan sopimusvalmistus, nämä kaikki tuotteet huomioiden, niin on ihan valtavan kokoinen markkina. Puhutaan sadoista miljardeista. Et varsinkaan niin kuin näiden pohjoismaissa operoivien pienten ja keskisuurien pelureiden kohdalla, niin ei tarvitse
miettiä ja jännittää sitä, että riittääkö markkinarajat. Totta kai sitä markkinasta merkittävä osa ei ole tämän tyyppisille pelureille relevanttia, mutta siltikin markkina on tosi iso. Noin markkinatutkimuslaitokset on ennustanut ja sitä jonkun verran niin kuin historiallistakin evidenssiä, että markkina on kasvanut noin 3-6% vuodessa. Tämähän on jonkun verran nopeammin kuin globaali BKT. Tietysti se BKT on siellä iso kasvuajuri taustalla, teollisuustuotanto ehkä sen BKTn sisällä ja myöskin niin kuin kuluttajien ostovoiman kehitys. Sitten toinen merkittävä ajuri on ulkoistamisaste, eli se suhde, millä nämä asiakkaat on ulkoistanut osan tuotannosta sinne sopimusvalmistajille. Tässähän on tosi iso ero sen suhteen, että minkä tyyppisestä asiakkaasta puhutaan. Nämä kuluttajabisneksessä olevat yhtiöt on todella pitkällä tässä niin kuin ulkoistamisessa, ja sitä on tehty hyvinkin kauan aikaa. Ulkoistamisaste on kuluttajaelektroniikassa yltänyt jo yli 90%:inkin. Et eihän Apple niitä iPhoneja itse tee, vaan ne tekee kumppanit. Mutta teollisuudessa, vähän tietysti sektorista riippuen, niin ulkoistamisaste on huomattavasti alempi, eli puhutaan tuommoista noin 30% tasosta ehkä keskimäärin. Sielläkin on tietysti huomattavia eroja yhtiö- ja sektorikohtaisesti. Niin tämä ulkoistamisasteen nousu on ollut yksi tekijä, mikä on kirittänyt sitä koko markkinan kasvua tuonne BKT-kasvun yläpuolelle. Ja tietysti viime vuosina varsinkin on nostanut päätään tämä sähköisten laitteiden yleistyminen, digitalisaatio, jotka myöskin tukee tätä markkinaa. Kyllä, nimenomaan. Voidaan puhua niin sanotusta megatrendeistä, mitkä toimialan taustalla on. Ja varsinkin tuo ulkoistamisasteen nousu niin on erittäin mielenkiintoinen ajuri, koska mietitään, että se on absoluuttisesti noin 30% tällä hetkellä, ja puhutaan satojen miljardien kokonaismarkkinasta, niin siellä prosenttiyksiköidenkin nousu tuo aivan valtavan määrän uutta liiketoimintaa, ja on vaikea nähdä, että seuraavien vuosien aikana se ei siitä nousisi tuosta nykyisestä. Tämä ei ainakaan niin kuin oikein mitään järkevää teesiä keksi sille, että miksi laitevalmistajat haalisi itsellensä sitä tuotantoa, koska selkeästi on jo todistettu, että sopimusvalmistajat pystyy luomaan lisäarvoa heille ja toisaalta taas tuomaan niitä joustoja ja muita tekijöitä, mitä jo aikaisemmin tuossa käytiinkin läpi. Joo, tietysti teollisuuspuolella niin se ulkoistaminen on jonkun verran hankalampaa, kun tuotteet on monimutkaisempia ja tuotteita on ehkä vähemmän standardoitu kuin tuolla kuluttajaelektroniikkapuolella, mutta vaikea on tosiaan nähdä, etteikö myöskin eri teollisuustoimialoilla niin tuosta niin kuin kokonaisuutena 30% tasosta niin tultaisi tässä pitkässä juoksussa ylöspäin. Toki teollisuuspuolella on niin kuin muutokset hitaita, että mitään niin kuin räjähtävää nousua ei välttämättä ole tulossa, mutta tietysti sijoittajille sopisi ja näille yhtiöille sopisi vallan mainiosti, että se pikkuhiljaa kiipeä tuo ulkoistamisaste tuosta ylöspäin, ja se tukee tuota markkinan kasvua suhteessa BKT-kasvuun. Mutta miten tämä markkina on sitten jakautunut erilaisten yhtiöiden kesken? Se on erittäin hajanainen. Se on sitä sekä globaalisti että lokaalisti. Pelkästään Euroopassa on sopimusvalmistajia eri markkinatutkimuslaitosten mukaan yli 2000. Ja siihen sitten päälle Aasia ja muut mantereet, niin puhutaan tuhansista toimijoista. Se on niin kuin koko luokaltaankin varsin hajanainen. Siellä on ne suuret kuluttajaelektroniikkaan keskittyneet jätit. Foxconn taitaa olla suurin liikevaihto eurossa
pikkusen päälle, pikkusen vajaa 160 miljardia. Sitten on se toinen pää, puhutaan tosi pienistä yhtiöistä, tyypillisesti yksittäisiin asiakkuuksiin, puhtaasti paikallisesti toimivia yhtiöitä, jotka on monesti myös aika huonossa taloudellisessa kunnossa. Ja siinä on semmoista luontaista evoluutiota, että niitä pieniä aina silloin tällöin kuolee pois, mutta toisaalta taas niitä pieniä sitten sinne myös aina syntyy jonkun verran, että se on hajanainen rakenne, jossa on valtava määrä toimijoita, on tiivistettynä tuo markkina. Juurikin näin, ja maantieteellisesti tietysti niin tuotannosta valtaosa tehdään tuolla Aasian maissa, joissa on edellytyksiä toimia erittäin kustannustehokkaasti, mutta markkina on myöskin iso kehittyneissä maissa Euroopassa ja Pohjois-Amerikassa. Mutta tosiaan niin kuin tuosta rakenteesta ehkä se viesti niin kuin sijoittajaperspektiivistä on se, että konsolidoitumisen varaahan on todella paljon tällä markkinalla, varsinkin tuolla pienessä ja keskisuuressa päässä, ja yritysostot kuuluu aika monella yhtiöllä niin strategian ytimeen. Niillä haetaan tietysti kasvua, mutta mitä muuta yritysjärjestelyllä voidaan hakea tuota sopimusvalmistussektorilla? Kyllä yksi keskeinen teesi yritysjärjestelylle on se, että suurempi koko tuo hankintaan mittakaavaetuja. Se komponenttien osuus kokonaiskustannuksista on niin valtavan suuri, että kun sinä saat itsellesi tai kun valmistaja saa itsellensä lisää muskelia, niin se väistämättä myös sitten heijastuu sinne hankintapuolelle. Sitten toinen hyvinkin olennainen asia yritysjärjestelystrategioissa on se, että ne on monesti riskienhallinnallisia välineitä. Monesti, kun puhutaan pienistä yhtiöistä tai keskisuuristakin yhtiöistä, ne asiakasportfoliot saattaa olla hyvinkin keskittyneitä, ja ostamalla uuden yhtiön sinun omiin rakenteisiin, niin nämä automaattisesti saat lisää asiakkaita, mahdollisesti myös uusia teollisuudenaloja, ja sitä kautta se liiketoiminnan kokonaisriskitaso laskee. Ja tuosta päästäänkin oikeastaan aasisillalla myös siihen, että pystyt myös yritysjärjestelyä laajentumaan sitten kokonaan uusille alueille, mihin ehkä organisiin investoinneihin ei olisi paukkuja, tai sitten ei olisi niin kuin tavallaan sen investoinnin tuottopotentiaalin puitteissa järkiä lähteä niin samassa mittakaavassa. Niin nuo on ehkä ne keskeisimmät. Ja meillähän on Helsingin pörssiin listattujen sopimusluonnistajien keskuudessa nähtykin yritysjärjestelyä tässä viimeisten vuosien aikana. Voitaisiin aloittaa vaikka käymällä Scanfil ja Partnertech-liike ensimmäisenä läpi. Joo, ehkä tuosta mittakaavan edusta voisi vielä sen verran lisätä, että totta kai niin kun asiakkaat haluaa parantaa kilpailukykyään koko ajan. He odottaa, että heidän kumppanit pystyy parantamaan kilpailukykyään, ja niitä mittakaavaetuja, mitä sieltä ostopuolelta saadaan, niin niitä tietysti jaetaan sitten asiakkaiden kanssa, ja sitä kautta sopimusvalmistaja, joka onnistuu saamaan mittakaavahyötyjä, voi parantaa omaa kilpailukykyään sitten omissa asiakkuuksissa ja mahdollisesti hankkia sitten uusiakin asiakkaita. Mutta joo, tosiaan Scanfil osti tuossa vuonna 2015 Partnertechin, eli ruotsalaisen kilpailijansa, joka oli siihen aikaan liikevaihdolla mitattuna jopa hieman Scanfilia suurempi, mutta varsin heikosti kannattava. Niin, tämä oli tietysti kasvua hakeva yritysjärjestely, jolla Scanfil hyppäsi täysin uuteen kokoluokkaan, mutta myöskin niin kuin tämmöinen käännekeissi, että Scanfil saneerasi voimakkaasti Partnertechia ja luopui osasta liiketoimintoja, tehosti niitä tehtaita, jotka pidettiin, ja sai jonkun verran synergioita myöskin tuolta hallintopuolelta, ja täysin uuteen kokoluokkaan nousu esimerkiksi ostonäkökulmasta. Siinä mielessä hyvä yritys ostaa, että päällekkäisyyksiä ei juurikaan ollut, että negatiivisia synergioita ei kertynyt. Ja tässä yritysjärjestelyssä mun mielestä merkittävä asia oli myöskin se, että Scanfilin asiakasriskit laski merkittävästi, kun tuotiin ne Partnertechin isot asiakkuudet siihen kokonaisuuteen, niin yksittäisiltä asiakkailta
tuleva liikevaihto, niin, tai niiden osuudet pienenivät huomattavasti. Eli tämähän pitäisi sitten niin kuin ainakin oman logiikan mukaan pitkässä juoksussa tarkoittaa alempaa riskitasoa ja korkeampaa hyväksyttävää arvostusta osakkeelle. Scanfillahan on vuosikymmenien saatossa niin kuin rakennettu käytännössä yritysjärjestelyllä, että organisia investointeja tehtaisiin ei ole juurikaan tehty, tai niin kuin Greenfield-investointia uusiin tehtaisiin. Totta kai tehtaille investoidaan aina uusia linjoja ja sitä kautta pyritään kasvamaan organisesti ja parantamaan kilpailukykyä, mutta Greenfield-investointeja niin kuin uusiin tehtaisiin, ne on ollut vähissä. Logiikka on pitkälti se, että yritys ostolla niin saa tehtaan ja niitä asiakkaita samalla positiivista kassavirtaa suurin piirtein heti versus se, että jos investoisit Greenfield-investoinnin uuteen tehtaaseen, niin se pitäisi sitten täyttää nykyisillä asiakkailla ja haalia uusia päälle, ja se ei erityisen nopeasti onnistu, ja kassavirran kääntäminen plussalle niin kestää huomattavan paljon kauemman. Sen päälle tosiaan tuon Partnertech-dealin lisäksi, niin Scanfill on tehnyt joitakin pienempiä tässä viime vuosina. Ja Incap on tehnyt myös yritysjärjestelyn, eli osti AVS:n tässä. Joo. Joku aika sitten. Kyllä, tämä oli tammikuussa. Vuosipäivää vietettiin tuossa jokunen kuukausi sitten. Ja ehkä noihin yritysjärjestelyihin yleisesti vielä ennen kuin menee tarkemmin tuohon AVS, niin voi tosiaan olla niin kuin tommosia suurempia ja sitten myös hyvin niin kuin pienempiä täsmäiskuja, niin kuin Scanfillkin on tehnyt molempia. Mutta taas tämä AVS-järjestely, niin siinä oikeastaan yhdistyy kaikki edellä mainitut tekijät. Siinä saatiin kasvua, saatiin merkittävästi uusia asiakkaita, sitä kautta alennettiin riskiprofiilia ja sitten myös laajennettiin maantieteellisesti. Eli kun mukaan tuli, aikaisemmin Incapilla oli tehtaat Intiassa ja Virossa, ja nyt kun AVS-hankinnan myötä päästiin Iso-Britanniaan ja Slovakiaan ja sitten taas teollisuusalojen mielessä, niin päästiin sinne terveysteknologian tai lääketieteellisiin instrumentteihin sen Iso-Britannian tuotantolaitoksen kautta ja sitten taas Keski-Euroopan autoteollisuuteen sen Slovakian tehtaan kautta. Mutta kyllä se suurin kulma tuossa oli ehdottomasti se, että saatiin sitä asiakaskeskittymää laskettua aika mukavastikin. Neljä suurinta asiakasta taisi 2020 tuo Incapille semmoinen pikkuselta 60% liikevaihdosta, kun 2019 se oli vielä yli 80%. Että puhutaan ihan merkittävästä riskitason laskusta. Ja Incapillahan on jatkuvasti, niin kuin toki myös Scanfillakin, niin yritysostot tutka niin sanotusti päällä ja uusia ostokohteita etsitään jatkuvasti, mutta voi olla, että kuullaan hyvinkin pian seuraavista liikkeistä näiden yhteyden osalta. Joo, niitä uutisia kyllä varsinkin keskipitkällä aikavälillä niin on todennäköisesti odotettavissa. Tosiaan tuosta markkinasta voi ehkä sen verran sanoa, jos se ei tuossa niin kuin tullut esille, kun käytiin noita marginaaleja läpi, niin kilpailuhan on tietysti kroonisesti kireää, markkina kasvaa, pelureita on paljon. Toisaalta arvoketjussa niin sopimusvalmistajilla on yleensä itseään isompia ja neuvotteluvoimaisia asiakkaita ja komponenttien hinnat määräytyy tuolla maailmanmarkkinoilla, niin se positio arvoketjussa ei ole erityisen helppo ja kannattavuutta ei käytännössä paranneta niin, että tuotteisiin lyödään lisää hintaa, vaan pitää tehdä muita temppuja. Mitä tällä markkinalla pärjääminen vaatii? Se tuossa kerrottiin, että sekin onnistuu tosiaan, että pystyy tekemään ihan tervettä tuottoa pääomalle, niin mitä se vaatii ja millaiset yhtiöt sun mielestä pärjää sopimusvalmistusbisneksessä? Tuo on erittäin hyvä kysymys. Kyllä se keskeisin menestystä määrittävä tekijä on tässä bisneksessä asiakasportfolion laatu. Tämä on ehkä tietyllä tapaa semmoinen munakana-ongelma, koska jotta sinä saat sopimusvalmistajana laadukkaan asiakasportfolion, niin pitää itse olla kustannustehokas ja pystyä jatkuvasti parantamaan omaa tehokkuutta
pitää jatkuvasti toimittaa tavara ajoissa ja sen toimitettavan tavaran laatu pitää olla sitä toivottua tasoa. Ja mikä taas sitten niin kuin tavallaan ajaa sitä omaa kustannustehokkuutta, niin on se, että siellä pitää olla oikeasti kulutietoinen. Se voi tulla joko niin kuin yrittäjähenkistä toimintamallista, joko todella matalasta organisaatiorakenteesta. Näistä tekijöistä se pääosin näillä Pohjoismaissa menestyneillä yhtiöillä tulleekin. Toki sitten taas pystyt tekemään tiettyjä strategisia valintoja sen suhteen, että onko sinun volyymituotanto matalan kustannustason alueella ja kuinka matalan kustannustason alueella se siellä on. Esimerkiksi Incappi on hyvä esimerkki tästä, että siellä iso osa konsernin liikevaihdosta pyöritetään sen Intian tuotantoyksikön kautta, ja se on niin kuin aivan järjetön tuloksentekokone, ja se niin kuin heijastuu sitten taas siihen korkean kannattavuuteen koko konsernin tasolla. Toki myös sitten niin kuin strategisessa mielessä sen toimintamallin vertikaalisuus on myös yksi, mikä sinun kilpailukykyä parantaa ja sitten taas tukee sitä niin kuin omaa ansaintaa, ja Scanfil on tästä ehkä se paras esimerkki Pohjoismaista. Joo, Scanfil on tosiaan roolittanut tämän tehdasportfolionsa aika selvästi niin kuin sen suhteen, että nämä korkean kustannustason maissa olevat tehtaat niin keskittyy sen tyyppisiin asiakkuuksiin, että ollaan lähellä asiakkaan tuotekehitystä ja sitä kautta pystytään osallistumaan ja auttamaan asiakkaita myöskin siinä tuotekehitysprosessissa toimittamaan nopeasti lyhyitä sarjoja joustavasti ja ketterästi. Ja sitten kun nämä asiakkaat toivottavasti kasvaa, niin samalla pystytään tarjoamaan sitä kustannustehokasta volyymituotantoa tuolla alemman kustannustason maissa, eli käytännössä Puolassa ja Kiinassa. Ja tietysti jotkut asiakkaat päässyt siihen koko luokkaan, että niille tämä Puola-Kiina-akselin kevyemmän kustannustason maiden tuotanto on se relevantti vaihtoehto, niin pystytään palvelemaan hyvin monen tyyppisiä asiakkaita, että se on varmaa, tai käytännössä varmaa, että volyymituotannossa korkean kustannustason maissa, niin kyllähän se kannattavuuden tekeminen on tosi vaikeaa, että näissä kehittyneissä maissa niin pitää olla sitten muitakin kulmia ja keinoja, millä asiakkaille luodaan lisää arvoa. Kyllä, nimenomaan näin, ja ehkä vielä tuohon toimintamallin vertikaalisuuteen niin, ja sitten sen kilpailukykyä määrittäviin tekijöihin, niin kyllähän sinun sopimusvalmistajan täytyy myös ymmärtää oikeasti sitä asiakkaan liiketoimintaa, että siellä tuotekehityksen ja suunnittelun tukipuolella on tosi vaikea luoda sitä lisäarvoa, jos ollaan ihan pihalla siitä loppukäytöstä, ei sitä sille asiakkaallekaan oikeasti mitään hyötyä. Ja sitten taas tietysti myös se skaala, mistä jo aikaisemmin puhuttu, niin vaikuttaa merkittävästi siihen yleiseen kulutukseen ja sitä kautta siihen kilpailukykyyn. Kyllä, mutta tosiaan tiivistettynä niin on erittäin todennäköistä, että asiakkaat on sopimusvalmistajaan tyytyväisiä, jos sopimusvalmistaja on kustannustehokas ja parantaa kustannustehokkuuttaan jatkuvasti, toimittaa ajoissa laadukasta tavaraa ja kuuntelee niitä toiveita mitä asiakkailla on esittää sitten jatkon osalta ja pystyy reagoimaan niihin kohtuullisella nopeudella. Vaikka kilpailu on kireitä ja periaatteessa niin kuin relevantteja vaihtoehtoja olisi niin kuin naapurissa paljon odottamassa, jotka voisivat olla kiinnostuneita tekemään sen asiakkaan tuotannon, niin ei ne ihan helpolla kuitenkaan vaihda, jos nämä 3-4 hygieniatekijää on kunnossa. Esimerkiksi Scanfil ei ole käytännössä koskaan menettänyt avainasiakastason asiakkuuttaan, eli puhutaan niin kuin lähinnä semmoista kymmenissä miljoonissa euroissa mitattavaa asiakkuutta, ja kyllähän tuo sama kommentti niin toistuu näiden kaikkien pohjoismaisten verrokkeen sijoittajapresiksissä, että asiakkuudet on pitkäaikaisia, mutta se tietysti vaatii, että parannat jatkuvasti ja toimit laadukkaasti. Kyllä,
Nimenomaan. Miten näin kilpailusta toimialasta, kun puhutaan, niin onko täällä mahdollista rakentaa kestäviä kilpailuetuja? Puhuttiin jo kilpailukykyyn vaikuttavista tekijöistä, mutta miten sinä näet, että ne kääntyisi ihan oikeiksi kilpailuetuiksi? No tietysti riippuu, miten niin kuin pragmaattisesti tähän kilpailuetuun suhtaudutaan. Itse olen niin kuin aika tiukka sen suhteen, että mitä määrittelee niin kuin kestäväksi kilpailuksi. Kyllähän niin kuin konkreettisen kestävän kilpailuedun määrittely niin tällä toimialalla, niin kyllähän se hankalaa on mun mielestä. Kyllä. Et ne tulee lähinnä ehkä semmoista sitä niin kuin pehmeämmistä tekijöistä, yrityskulttuurista, suhteista asiakkaisiin, tämän tyyppisistä jutuista, mutta voiko näitä sitten määritellä kestäväksi kilpailueduksi, niin mä oon sen verran niin hillisti, että en määrittele niitä kestäväksi kilpailueduksi. Kyllä. Mitä mieltä sä oot? Mä oon hyvin pitkälti samalla linjoilla, että jos niinku filosofiseksi tämä ajatuksen siirtää, niin periaatteessahan sitä voisi ajatella, että jos asiakkailla on kestäviä kilpailuetuja, niin osittain myös sitten sopimusvalmistajilla on välillisiä kilpailuetuja, mutta ehkä on tosiaan järkevämpää puhua niin kuin hyvästä ja pitkäkestoisesta kilpailukyvystä kuin, niin kuin oikeasti kivennaulatuista kilpailuetuista. Mutta joo, niin kuin sanoitkin, niin enemmän ne ehkä just sanoista niin sanotusta pehmiämmistä muuttujista tulee. Periaatteessahan myös semmoinen toimittaja brändi on yksi niin kuin tähän kategoriaan kuuluvista tekijöistä. Jos miettii vaikka Scanafilia, niin yhtiöllä on todella pitkä operatiivinen historia. Kyllä sillä varmasti semmoinen laatutoimittajamaine ja hyvä yhteistyökumppanin maine on syntynyt, ja miksei myös Inkapillekin. Ja varmasti näin onkin, koska ne asiakassuhteet on kestänyt. Toki siellä on myös ne vaihon kustannukset taustalla, mutta niin kuin monen tekijän summa. Mutta hyvin pitkälti samalla linjalla on kilpailuetujen suhteen, mitä sinäkin. No nyt on kammattu aika paljon läpi tätä, että millainen tämä toimiala on ja miten se toimii, niin voitaisiin ehkä siirtyä siihen, että miten sijoittajat on arvostanut tätä toimialaa historiallisesti ja tämän toimialan yhtiöitä? Historiallisesti tuloskertoimet on ollut tosi matalia. Absoluuttisesti ollaan ensimmäisen ennustevuoden P-luvuista puhuttu semmoisesta noin 10 ja no, se on matala. Ja mikä tätä on oikeastaan leimannut meidän mielestä, niin se on ollut, tai ainakin minun mielestä, niin on se, että tämä toimialan maine on nähty aika vaikeana. Sopimusvalmistajien liiketoiminnat on nähty ehkä semmoisina lyhyinä projektispurtteina ja ei olla ymmärretty ehkä täysin sitä asiakassuhteen ja sen strategisen kumppanuuden merkitystä siihen liiketoimintaan. Ja toisaalta on voitu hyvinkin tuijottaa pelkkää katemarginaalia tai sitten sitä todella keskittynyttä asiakasportfoliota. Ja näiden tekijöiden summana on ehkä tullut se niin kuin, tavallaan krooninen alennus suhteessa pörssiin tai niin kuin tuohon kertoimen absoluuttiseen mataluuteen. Nuo oli meikäläisiä ajatuksia. Joo, täysin samaa mieltä noista, että kyllähän ne niin kuin historiallisesti kertoimet on ollut tosi matalia, peilaa sitä nyt oikeastaan lähes minkälaiseen korkotasoon esimerkiksi tahansa tai pörssin yleisiin arvostuksiin, että ihan niin kuin selkeällä alennuksella on oltu, ja nuohan ne syyt pitkälti on. Tietysti ehkä jossain määrin toimiala ja toimialan yhtiöt ovat myöskin itse syyllisiä, että jos mennään tarpeeksi kauas tuonne historiaan, niin onhan siellä tehty niin kuin osa pelureista on tehnyt huonoakin tulosta ja jotkut jopa tappiota, niin se on ehkä rokottanut sitten niiden paremman pään yhtiöidenkin arvostusta ja painanut tuon kokonaiskuvan noin matalalle. Viime vuosina kuitenkin niin kuin arvostukset on ehkä niin kuin toimialatasollakin niin kuin aavistuksen nytkähtänyt tai jonkun verran nytkähtänyt ylöspäin, ei mitenkään massiivisesti, mutta kuitenkin niin kuin havaittavasti, ja ehkä siihen niin kuin omasta mielestä syitä on, no ensimmäisenä tietysti on pakko sanoa se, että pörssissä on mennyt yleisesti tosi vahvasti ja tuottovaatimukset on laskenut, niin kyllähän se tällekin toimialalle jossain määrin on heijastunut. Tietysti, ja tämän lisäksi niin monet yhtiöt on parantanut siellä varsinkin Euroopassa, ja mitä me ehkä enemmän seurataan, niin siellä pienessä ja keskisuuressa päässä, niin
monet on parantanut ja toisaalta sitten monella alkaa olla jo varsin pitkää niin kuin track recordia kannattavasta kasvusta sekä osakkeen hyvästä kokonaistuotosta, mitä niin kuin sijoittajia on tietysti yhä vaikeampi sivuuttaa, että se olisi joku lyhyen aikavälin onnekkaan sattuman tulos, kun puhutaan niin kuin 10 vuoden hyvästä track recordista. Ja ehkä kolmantena tuo, että sijoittajat ymmärtää pikkusen paremmin näitä yhtiöitä ja ehkä ostavat ton niin kuin roolimuutoksen alihankkijasta strategiseksi kumppaniksi. Mutta tosiaan vähän noista kokonaistuotoista vielä, niin millaisia kokonaistuottoja tämän alan yhtiöt on pystynyt tuottamaan? No ne on ollut valtavan hyviä. Jos no pohjoismaisten verrokkien käy läpi, niin Kitronilla on viimeisen 10 vuoden keskimääräinen vuosituotto ollut 31%, Noteella samalle ajanjaksolle 27%, Hansalle taas listallaoloaikana, yhtiö tuli listalle kesäkuussa 2014, kokonaisvuosituotto on ollut -5%, toki myös yhtiön operatiivinen kehitys on ollut täysin poikkeavaa, täysin eri suuntaista Noten ja Kitronin kanssa, mikä selittää pitkälti tuon huonon kokonaistuoton, ja sitten taas Initionilla myös listallaoloaikana kokonaistuotto on ollut per vuosi yli 60%, niin puhutaan niin kuin aivan fantastisista tuotoista näiden tähtien osalta. Toki, niin kuin sanoitkin aikaisemmin, niin siellä on myös sitä heikompaa päätä, jonka tekeminen ei ole ollut operatiivisesti niin hyvää, mikä on sitten taas tietysti näkynyt kokonaistuotossakin, mutta oikein hyviä tuottoja ollaan tältä sektorilta saatu, jos ollaan osattu löytää oikeat hevoset. Joo, noilla tähdillä se on tietysti, noin tuotot on niin älyttömän hyviä, että ne on muodostunut käytännössä kolmesta komponentista, että liikevaihdon kasvusta, kannattavuuden parantumisesta ja vielä siihen päälle niin arvostuskertoimien noususta, että tietysti todennäköistä on, että ihan kaikki ei tätä tahtia pysty seuraavaan vuosikymmentä jatkamaan, koska sitä kannattavuutta etenkin on niin kuin parannettu sen verran jo, ja monet on jo varsin hyvillä tasoilla, että niin kuin vastaavaa loikkaa seuraavan 10 vuoden aikana ei ole sen osalta mahdollista todennäköisesti ottaa, mutta toisaalta liikevaihdon kasvunäkymä on hyvä, ja ne valuaatiot ei mitenkään suhteettoman korkeita ole, niin kyllä niin kuin kahdella komponentilla on vielä mahdollista ajella eteenpäin. Sitten jos katsotaan näitä globaaleja jättejä, niin ne on tietysti, eivät rakenteellisestikaan pysty ihan tällaisiin lukuihin yltämään, mihin nämä pienet ja keskisuuret pelurit, mutta kyllä niin kuin Flextronics ja Foxconn on kuitenkin ihan terveen karkeasti 10% vuosituoton pystynyt sijoittajille tarjoamaan, että viimeiseltä 10 vuodelta, että kyllä noin niin kuin isot jätitkin vaan vääntää eteenpäin, vaikka toimialadynamiikka varsinkaan niiden perspektiivistä ei missään tapauksessa ole helppo. Millainen sijoituskohdassa seuraat Incapia, niin Incap on tällä hetkellä, ja mikä meidän näkemys on Incapista? No Incap on oikeastaan se sijoituskeissin luonne on pysynyt lähes tämän koko meidän seurannan ajan niin hyvin samanlaisena. Yhtiö on osoittanut, että se pystyy isommassakin kokoluokassa pitämään kiinni niistä omista keskeisimmistä vahvuuksista. Puhutaan sitä ketteryydestä, puhutaan sitä nopeudesta, puhutaan kevyestä kulutasosta ja sitten korkeasta marginaalista. Samaan aikaan on myös tehty järkeviä strategisia liikkeitä. AVS käytiinkin läpi, on myös investoijan omiin tuotantolaitoksiin orgaanisesti kasvatetaan kapasiteettia, parannetaan sitä kautta sitä pitemmän aikavälin tuloksentekokykyä. Ja sitten taas niin kuin arvostuskertoimet on kuitenkin edelleen niin sanotusti järkevällä maastolla. Sieltä voi ottaa pientä nousuvarraa, ja sitten mikä on myös erittäin iso ajuri keskipitkällä aikavälillä vähintään on se yritysosto-optio. Yhtiöhän teki tuossa marraskuussa merkintäoikeusannin, tai keräs rahaa merkintäoikeusannilla vähän yli 10 miljoonaa nettona, ja maksoi sillä lainoja pois, ja taseasemassa on nyt taas
tulivoima seuraava yritysjärjestelyn tekemiseen ja sitä kautta arvon luomiselle, niin kyllä me nähdään Incap erittäinkin mielenkiintoisena ja hyvin tuottoriskisuhteeltaan houkuttelevana sijoituskohteena tällä hetkellä. Entä mitenkä Scanfili, tänään julkaistiin siitä laaja raportti? Joo, se on luettavissa tuolta palvelusta. Scanfil on myöskin pitkällä tähtäimellä mun mielestä niin kuin tosi houkutteleva sijoituskohde, mutta myöskin lyhyellä tähtäimellä niin näkymä on nyt hyvä. Yhtiöllä on oma pesä varsin hyvässä iskussa tällä hetkellä, eli se niin kuin partnertech-järjestely on siitä saadut isot hyödyt on jo joku aika sitten pystytty realisoimaan ja todistamaan, että ne tuli läpi jatkuvasti pientä viilausta tehdasportfoliossa kannattavuutta pyritään ja kilpailukykyä pyritään parantamaan viimeisenä liikkeenä tuo Hampurin tehtaan sulkeminen, joka oli keskittyneen asiakasrakenteen takia ongelmissa. Niin vie ehkä sen niin kuin viimeisen selkeän kysymysmerkin tuosta tehdasportfoliosta pois, että oma pesä on hyvässä kustannustehokkaassa iskussa, yhtiö parantaa jatkuvasti. Siellä taustalla on laadukas asiakasportfolio, markkina tosiaan kasvaa orgaanisesti ihan mukavasti, nyt on syklisestikin, jos oletetaan, että tämä koronakriisi saadaan noiden rokotteiden ansiosta taputeltua, niin ihan hyvä näkymä, kun odotetaan, että maailmantalous kiihdyttää, ja taseessa on mun arvion mukaan 100 miljoonaa euroa velkakapasiteettia tehdä yritysostoja. Scanfilin tasehan on painunut lähes nettovelattomaksi, ja yhtiön historiallinen kannattavuus, kassavirran tuottokyky ja ennustettavuus on ollut sellaisia, että Scanfil kestää kohtuullisen kivuttomasti pientä nettovelkaakin, niin siellä on ihan mukava pesämuna tehdä järjestelyitä, ja Scanfil on isossa kuvassa onnistunut noissa järjestelyissä tosi hyvin, että edellytykset siihen, että yhtiö jatkaa kannattavaa kasvua, niin on olemassa. Scanfilin arvostus on jonkun verran noussut tässä viimeisen vuoden aikana mun mielestä täysin ansaitusti, kun huomioidaan, että minkälainen track record on takana tuosta viimeiseltä 10 vuodelta yli 10% liikevaihdon kasvu vuotta kohti ja karkeasti 16% oikaistua liikevoittoa, niin noilla tuolla track recordilla niin yhtiö on hinnoiteltu sinne P15 tasolle karkeasti tämän vuoden ennusteella. Et ei puhuta mitenkään niin kuin suhteettoman korkeasta arvostuksesta, vaikka ne kertoimet onkin noussut, niin kyllä tämä paketti on mun mielestä edelleenkin houkutteleva sekä lyhyellä että pitkällä tähtäimellä. Mutta sieltä tuloskasvun puolelta se Scanfilin tuotto on niin kuin lähivuosina tultava, koska noi arvostuskertoimet on jonkun verran tässä kohonnut, ja tuloskasvu nimenomaan liikevaihdon kasvun kautta, kun kannattavuuskin alkaa olla aika hyvä. Scanfil maksaa kasvavaa osinkoa maltillisella jakosuhteella, ja mun mielestä se, että jakosuhde on maltillinen, on täysin oikea valinta, koska sitä rahaa pystyy pitkässä juoksussa investoimaan hyvin houkuttelevalla tuotto-odotuksella takaisin liiketoimintaan. En näkisi, tai en toivoisi sitä, että Scanfil kiihdyttäisi osingonjakoaan ja sitä kautta niin kuin pistäisi tasetta paremmin töihin. Miten sanoo muut pohjoismaiset verrokit? Joo, Kitron, jos aloittaa siitä norjalaisesta, viimeisen 5 vuoden tekeminen yhtiöllä on ollut todella vahvaa, liikevaihto on kasvanut keskimäärin 11% ja tulos 20%, liikevaihto euroissa mitattuna on tällä hetkellä semmoinen 370 miljoonaa euroa vähän päivän kurssista riippuen tietysti. Yhtiöllä on vahva läsnäolo, että selkeä painopistealue tuolla terveysteknologian ja lääketieteellisten laitteiden puolella. Se veti viime vuonna luonnollisista syistä aivan valtavaa hyvin. Toinen Kitronille tärkeä alue on puolustussektori. Yhtiö on tehnyt sinne isoja panostuksia, vähän uudelleenjärjestellyt tuotantotiloja siinä mielessä, että pystytään vastaamaan puolustussektorin kysyntään vähän aikaisempaa paremmin.
paremmin. Yhtiön tuotantolaitosverkosto on aidosti globaali. Siellä ollaan mukana jokaisella tärkeällä kolmella mantereella Amerikassa, Euroopassa ja Aasiassa. Asiakasportfolio on minun mielestä aika hyvä ja jopa erittäinkin hyvä. Siellä on paljon samoja yhtiöitä, mitä esimerkiksi Scanfilillä ja Incapilla on, ABBtä on Koneetta, on Tomra esimerkiksi. Yksi mielenkiintoinen asia itse asiassa Kitronin ja Incapin väliltä oli se, että Kitron tiedotti tuossa muutama viikko sitten Corvus Energin kanssa tehdystä diilistä. Vuositasolla noin 10 miljoonaa euroa. Se on koko luokalta jo ihan hyvän kokoinen diili, ja sehän on myös Incapin asiakkaita, niin kertoo lähinnä siitä, että se imu siellä asiakkaiden bisneksissä on aika hyvä. En usko siis, että oltaisiin Incapilta viety tuota asiakkuutta, vaan kyse on lähinnä nimenomaan siitä, että Corvuksen toiminta vettää hyvin. Joo, Kitronista ehkä voisi sen verran sanoa vielä väliin, kun noita slaideja selasin, että ehkä erona Scanfilin ja Incapin sopii tietysti ehkä joillekin sijoittajille, vaikka itse en sitä niin erityisemmin tästä toimialan kontekstissa välitä, niin Kitron pyrkii jakamaan pikkusen enemmän tuloksesta ulos osinkoa, että osingonjakotavoite on siellä yli 50%, kun Scanfil on esimerkiksi kolmasosan tienoilla, että jos kiinnostaa sijoittaa tähän toimialaan ja kuitenkin samaan aikaan haluaa osinkoja, niin tämän tyyppisille sijoittajille Kitron on ehkä sitten sopivampi valinta. Toki meillä ei Kitron seurannassa ole, niin sitä ei sen tarkemmin suosituksia ja näkemyksiä siitä anneta. Kitronilla myöskin, jos vertaillaan niin arvostuskertoimia, niin on nauttinut tässä viime vuosina ihan tuntuvasta arvostuskertoimien noususta, ja tämän vuoden PE-kerroin on jo tuolla 18 tienoilla, että oli ainakin tuossa Scanfilin laajaa, kun tein, niin yksi tämän verrokkiryhmän kalleimpia yhtiöitä, mutta ei tosiaan oteta kantaa siihen, että onko tämä aiheellista vai ei. Kyllä, justiinsa näin. Osin tuohon osinkoon liittyen, niin Kitroni ajaa tyypillisesti vähän aggressiivisemmalla tai vähän vivutetummalla tasseella, mitä esimerkiksi Scanfil ja Incap on historiallisesti ajanut, ja sielläkin ne yritysjärjestelyt on keskeinen osa strategiaa, ja niitä on jonkun verran myös tuossa viimeisten vuosien aikana tehty. Sitten jos menee seuraavaan pohjoismaalaiseen toimijaan, eli Notteen, niin siinäkin tarina on oikeastaan hyvin samanlainen, mitä Kitronissa. Liikevaihto on kasvanut vahvasti, vähältä 10% viimeisen 5 vuoden aikana, ja tulos yli 20%, vaihtaa vuositasolla semmoinen 180 miljoonaa euroa. Fokusalueet on tuolla teollisella puolella, juurikin noissa ehkä vähän teknisesti tai teknologisesti vaativampien sovellusten alueella, terveysteknologiaa, puolustussektoria, myös yritysjärjestelyt keskeisessä osassa, ja niitä on viimeisen itse asiassa isosta Britannista ostettiin 2018 ja hyvin samanlaisella teeseillä, mitä Inka posti sen AVS:n. Kitroni on, tai se Note on siinä mielessä vähän erilaisempi eläin kuin nämä muut, että se on onnistunut kasvamaan orgaanisesti tosi vahvasti, vaikka sen asiakasportfolio on hyvin laaja. Sen suurin yksittäinen asiakas tuo vain 6% liikevaihdosta, kun taas näillä muilla toimilla ollaan niin kuin selvästi suuremmissa lukemissa, niin se on mielenkiintoinen. Voisi kuvitella, että sieltä löytyy aika hyviäkin kasvupolkuja tulevaisuuttakin ajatellen, niin kun tuommoisella portfolioilla ollaan pystytty kasvamaan tähän mennessä noin vahvasti. Sitten Hansa, mistä olikin jo vähän aikaisemmin puhetta ollut, se ehkä heikoiten suorittanut yhtiö näistä pohjoismaisista. Siellä ollaan tehty aika paljon yritysjärjestelyjä, ja niiden integroinnissa ollaan minun käsityksen mukaan osin epäonnistuttu, koska ei ole täysin saatu sitä liikevaihdon kasvua tulosriville vietyä. Siellä on ilmeisesti useampi uudelleenjärjestelyohjelma käynnissä, mikä on aika loogistakin, kun miettii juuri tuota integraatiopuolen haastetta. Koko luokaltaan Hansa on semmoinen vähän alle 200 miljoonaa, vähän päälle 200 miljoonaa euroa vaihtava yhtiö. Ja sitten jos menee seuraavaan Inission, niin myös ruottalainen. Tämä on aika mielenkiintoinen toimija itse asiassa. Ollut muun muassa Incapin tuloskäänteen taustalla 2014-2015, teki siellä valtavasti töitä tuon nykyrakenteen aikaansaamiseksi. Ottanut myös muissa yhtiöissä tyypillisesti tämmöisiä tai oman ydinliiketoiminnan ulkopuolisia strategisia omistuksia. Enedo esimerkiksi viimeisin esimerkki
esimerkki tästä, mutta on myös sitten kasvanut hyvinkin aggressiivisesti tässä ihan elektroniikkateollisen sopimusvalmistuksen puolella. Ja hakee semmoista vertikaalista toimintamallia laajentumalla myös tuonne ohutlevymekaniikan puolelle. Liikevaihto kasvanut 28% keskimäärin vuodessa ja liikevaihto 19% ja vaihtaa suurin piirtein semmoinen 100 miljoonaa tällä hetkellä. Siinä ehkä aika lyhyt ja ehkä ohueksikin jäävä tiivistelmä näistä keskeisimmistä pohjoismaisista verrokista. Joo, noista globaaleista jäteistä voisi ehkä kans muutaman sanan sanoa. Niitä ei tosiaan niin kuin verrokkeina edes erityisen tarkasti seurata, koska harvemmin nämä meidän aktiiviseurannassa olevat yhtiöt kohtaa näitä isoja jättejä kilpailussa, mutta noista globaaleista isoista pelureista, niin Foxconn, Flextronics, Pegatron esimerkiksi Jabil hinnoitellaan edelleenkin varsin matalalle. PE-kertoimet on siinä 10-12 tienoilla. Niitä seuraavat analyytikot odottaa, että tulokset pysyy kohtuullisessa kasvussa tässä lähivuosina ja yhtiöt tavoittelee semmoista maltillista orgaanista kasvua markkinan mukana. Et, suhteellisen niin kuin harvinainen alhaalle hinnoiteltu sektori edelleenkin tämä on. Toki sille on niin kuin syytänsä, että sektori ei ihan niitä korkeimmin hinnoiteltuja ole, mutta kun katsoo pörssin yleistä kuvaa, missä halvat yhtiöt on harvassa, niin tämä ainakin sektorina semmoinen, että niin kuin merkittävää multippeliriskiä ei välttämättä suurimmassa osassa yhtiöitä ja sektoritasolla tarvitse kantaa, mutta se ei tietysti takaa hyviä tuottoja tulevaisuuteen. Se on justiinsa näin. Ehkä noista pohjoismaisista verrokkeista voisi vielä sanoa, että se tilanne on aika mielenkiintoinenkin nyt, koska kaikilla on aika hyvät tasseet tällä hetkellä, kaikilla on selkeä intressi tehdä yritysjärjestelyä, ne on jännä nähdä, että minkälaisia järjestelyjä kukin tulee tekemään ja muuttaako tämä sitten niin kuin kilpailun voimasuhteita sitä myötä. Että tässä eletään aika mielenkiintoisia aikoja siinäkin mielessä. Niin, kyllähän noille pohjoismaisille perureille tietysti on yritysjärjestelyperspektiivistä niin hyvä ja vapausasteita antava asia se, että niiden omat arvostukset on pikkusen tässä viime aikoina kohonneet, niin sen antaa ehkä jossain määrin enemmän liikkumavaraa sen suhteen, että mitä he pystyvät mahdollisista kohteista maksamaan ja sitä kautta antaa ehkä tilaa kiihdyttää pikkusen tuolla järjestelypuolella. Koska tietenkin, jos oma arvostus on alhainen, niin silloin et voi niin kuin oikeastaan missään tapauksessa maksaa tuosta tämän tyyppisessä bisneksessä kovin paljon. Tietysti hurjastelemaan ei kannata lähteä sen takia, että oma arvostus on noussut, mutta vapausasteita se ainakin antaa tuon yritysjärjestelypuolen kiihdyttämiseen. Ja todennäköisesti tässä koronan jälkeen, niin kun sitä eroon päästään, niin voisin kuvitella, että kohteitakin tulee ainakin tarjolle. Kyllä. Se jää nähtäväksi, että mihin hintaan. Kyllä, nimenomaan ja että minkä laatutason tavaraa siellä on tarjolla vielä. Että paljon on kysymyksiä senkin suhteen, mutta on ehdottomasti myös paljon mahdollisuuksia. Hyvä. Nyt on käsitelty aika laajasti sektoria ja sillä toimivia yhtiöitä varsinkin siitä näkökulmasta, mikä meille on syntynyt noita Scanfilia ja tai Scanfinin ja Incapin seuraamisen kautta, niin varmaan olisi hyvä aika lopetella. Kiitoksia Joonas keskustelusta. Kiitos Antti. Ja toivotamme kuulijoille hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua.